Tässä Suomen pelimuseo on saatu mielenkiintoinen tavaralahjoitus. Pelitoimittajan legenda Niko Nirvi lahjoitti museolle vanhat kommorojunsa, Commodore 64, Commodore Amiga 500 ja niiden oheislaitteita ja softaa. Näissä on se hieno puoli, että näillähän on tehty valtava määrä peliarvosteluita ja artikkeleita Mikrobittiin, C-lehteen, Pelit-lehteen, näihin suuriin medioihin, mihinkä Niko on aikanaan ja edelleenkin vaikuttanut. Kuvataan vähän tässä laitteita, joilla on jos jonkinnäköistä härveliä. Joo, vanha-aikaisia diskettejä ja oikein mulla on ollut kans kotona just tuommoinen kasettiasema. Niin jatka vaan. Vaikka nämä laitteet nyt ovatkin tällaista ihan tuttua peruskauraa niin sanotusti tietokoneena, että näitä on olemassa satoja tuhansia miljoonia kappaleita, mitä on valmistettu, niin kun näillä koneilla on tämä historia, työhistoria. Ne on Niko Nirven vanhoja laitteita, joilla on tehty suomalaisen pelilehdistön historiaa. Ja siellä on oikein nimmarikin tuossa. Kyllä, molemmissa koneissa on nimmari. Kyllä. Mitenkäs tässä nyt unohtuu kertoa, kuka sä olet, eli sä oot Jukka Ouokauppinen, pitkän linjan pelimies sittenkin, niin sinä oot Nirvin työkaverina ollut pitkään, niin Nirvihän on siitä tunnettu, että kukaan meistä lukijoistahan ei tiedä, minkä näköinen hän on. Kerro nyt vähän, millainen mies se Nirvi on. No sehän on semmoinen karvainen Star Trek-fani. Ja Motorheadista taisi ainakin tykätä, jos en väärin muista myöskin. Hän Niko tykkää monista hienoista asioista, kuten pistimistä. Mistä? Pistimistä. Pistimistä, okei. Okay. Mutta Nikon kanssa me aloitettiin pelikirjoittaminen noin kuukauden kahden sisään toisistamme, mutta me ei vieläkään tiedä, että kumpi meistä oli ensimmäisenä julkaisemassa peliarvostelun. Mutta mehän sitten päädyttiin samoihin lehtiin, että ensin oltiin molemmat Mikrobitissa, sitten oltiin molemmat Mikrobitissa ja C-lehdessä, ja sen jälkeen Niko siirtyi täysin Pelit-lehteen, ja sieltä minä taas sitten siirryin täysin Mikrobittiin. Mm. Siinä kohtaa meidän tämä läheinen kollegiaalisuutemme erka, niin kun tiet menivät eri suuntiin, mutta hei, yhteyksessä ollaan edelleenkin. Mm. Ja tämä Nikon kokoelma on siitä mahtava asia, että sieltä näkee tätä meidän työsarkamme historiaa. Ei pelkästään sille, että hei, tässä on laitteita, ei pelkästään sille, että tuossa on esimerkiksi näitä Amiga-lehtien demodiskettejä, vaan siitä, että mitä kaikkea näistä pystyy vetämään sitten ajatuslinjoja, historioita eri laitteista, yksittäisistä vekoslimista ja Nirvin kokoelmasta, mitä tuolta levylaatikoista löytyy, koska sieltä löytyy sitten niitä asioita, mitkä liittyvät siihen, miten pelimediaa tehtiin 80-luvulla ja 90-luvulla, millä tavalla meille lähetettiin materiaaleja, millaisia demoversioita, previkkaversioita, ennakkoarvosteluversioita meille tuli. Mm. Tuossa laatikoissa on paljon hienoa herkkua, mitä tullaan käsittelemään. Kuvataan välillä tuosta vielä laatikkoakin. Tommosia. Uskoisitteko kotikatsomoissa? Niinpä. Ja ymmärtääkseni vielä niin, että sä taisit käydä hakemaan tämän koko kasan sieltä Nirviltä, niin oliko Nirvillä millaisia terveisiä Tampereella? Niko oli kauhean tyytyväinen siitä, tai siis alkuhan Niko oli miettimässä, että nämä pitää nyt saada varastosta eteenpäin jonnekin käyttöön. Myisköhän nämä? No sit Commodore Finland-ryhmässä joku sanoi, että hei, mutta Suomen pelimuseo. Mm. Ja Niko hoksasi, että ai niin, voisiko ne olla kiinnostuneita? Ja sitten sen sijaan, että Niko olisi antanut nämä koneet Huutokauppa Keisari TV-ohjelmassa kuudettavaksi, niin hän lahjoittikin ne pelimuseolle. Mä pistin sille viestiä, että mä tuun ensi viikolla hakemaan kamat työreisun yhteydessä, ja näin tein. Auto oli täynnä minun työlaitteitani valmiiksi, niin näiden survominen pienen autoon oli kohtuullinen haaste, mutta se onnistui. Ja Niko oli siinä, että my precious. Sanoi, että hän oli, että kyllä sydäntä särkee, kun luopuu näistä rakkaista koneista, vaikka nämä on ollut vuosikymmeniä varastossa. Mm. Ja eivät todellakaan virroissa, niin silti se luopumisen tuska oli hänelläkin suuri, koska rakkaita koneita, paljon käytettyjä koneita, tuttuja laitteita, tuttuja joystickkejä. Niko varmaan edelleenkin menee nukkumaan ja kokee kädessään näitä tuon ihmeellisen joystickin muodot. No, monta tuhatta peliä hän on sillä pelannut.
onko se vaan Atarilla, Amigalla. Ja kaikki nämä laitteet, mitenkä niistä, täällä on äänen digitoija, kuvan digitoija, kaiken näköistä vempelettä. Nehän on sitten myös Nikon omaa mikroharrastamista. Hän ei enää 6502 konekieli kirjassa, mitä hän on kovasti luntannut, lukenut joskus ja opetellut ohjelmoimaan. Mm. Tässä on yhden ihmisen tietokoneharrastamisen varhainen menneisyys kokonaisuudessa, kun lähtee miettimään. Ja se on hyvin kaunista. Ihmisen harrastus, ihmisen työ, yhden suomalaisen mediakentän historiaa. Mm. Tämä on hieno kokoelma siinä mielessä. Se ei ole pelkästään laitteita, vaan näillä laitteilla on paljon tarinoita. Kyllä. Selvä juttu. Kiitoksia.